Wilcox. Näin. No nyt alkaa olla aika hyvä näkymä kaikilla. Ja voin pyytää vielä oikeita reunaa tai ollaan. Perusunto edestä. Sormenpäiden koskettava reisiä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja edelleen ne sormet pitäisi koskettaa. Käännös oikeaan. Ja käännös oikeaan. Kilpailijat, kontrolta Korea 53, 54, 5, 6 ja 7 vertailu. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja me saadaan osuva. Kilpaa 53. Käännös oikeaan. Ja käännös oikeaan. Kiitos, voitte palata paikoillenne. Kilpailijat 58, 9, 60, 61 ja 62, olkaa hyvä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja käännös oikeaan. Kiitos, voitte olla paikallinen. 6, 3, 4, 5, 6 ja 7, olkaa hyvä. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Kiitos, voitte olla paikoillenne. Ja loput 5 kilpailijaa, olkaa hyvä. Käännös oikeaan.
käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja käännös oikeaan. Kiitos, voit olla paikoillenne.